ottaa kierroksia, mutta sieltäkö se ei lähtenyt menemään. Ja nyt kotiyleisö, antakaa kannustusta Janille. Nyt näyttää siltä, että päästiin hienosti matkaan taas ja setori kiinni kohti 100 metriä rajaa. Siihen pysähtyy. Hyvin se hokki puri, mutta niin vain lavetti voitti jälleen kerran. Ja näin kohdistui Jani. Koordinoilla on toisella. Tää siltä, että Jani on jotakin taikajuomaa pohjoiselle ranta. Nyt oli vaan uudestaan. Hieno rata on ollut. Mä olen vielä avaa.
siellä ollaan. Näyttää kameella muuta.